Jokerit. Okei. Okay. Alright, let's begin. Elikkä moro taas kaikille katsojille, se on Jere täällä. Ja tällä kertaa tämmöstä videota, että mitä mä haluan joululahjaksi. Ja niin kuin aina on, joka vuosi on joulu. Niin, elikkä joka vuosi kun tulee joulukuu, niin kaikki on silleen, jee, nyt alkaa joulu, nyt saadaan joululahjoja kaikilta ja nyt olla niin iloisia, ei koskaan olla silleen. Haluan kiltti, että mä saan lahjoja. Ja te varmaan haluatte tietää, mitä mä haluan joululahjaksi. Ja vastaus on se, että minä en tiedä yhtään, mitä minä haluan joululahjaksi. Mutta jos tulee joku semmonen peli, joka mua kiinnostaa, joku videopeli, niin kyllä mä varmaan semmosen haluan. Mutta oikeesti mulla on melkein kaikki, mitä mä oon niinku toivonut, ja mä oon myös siitä todella kiitollinenkin. Mä en tarkoita sitä, että jos mä oon saanut hirveästi kaikkea, että mä oisin niinku isän tai äidin semmonen lempilapsi, että joo, Jere saa niinku kaikkia minulta, koska hän on paras lapsi. Mä oon myös itsekin maksanut siitä, että minä saan joitakin ostettua. Esimerkiksi minun pelikone. Niin, sekin on ihan mun rahalla maksettu myös. Mun isä ei ole kaikkea ostanut vaan minulle. Mä oon maksanut esimerkiksi 400€ siitä, että mä oon voinut isän kanssa maksaa puoliksi sen pelikoneen. Ja mä en tiedä. Mä oon silleen, semmoista mulla puuttuu, että mulla on aika vähän farkkuja. Ja sitten jotain semmoista, että varmaan mä haluaisin toisen lätkämailan. Mä en oo ihan varma. Varmaan sitten vaatteita tai sitten jonkun hienon lätkämailan. Jotain silleen niinku jääkiekkoon ja sitten vaatteisiin liittyvää. Et ei mulla oo hirveesti mitään erikoista. Ja ei mulla varmaan tässä muuta tällä kertaa. Tykkää, jos sun mielestä tää video oli hyvä. Ja lähetä kommentti alas, mitä sä oot toivonut joululahjaksi. Ja mitä sä oot saanut joululahjaksi. Tai en mä tiedä. Ja tilaa kanava ihmeessä, jos et ole vielä tilannut. Ja tykkää mun sisällöstä tai mun videosta tai muutenkin tästä kanavasta. Tai jostain syystä. Ei tässä muuta, paina myös kellonappia, niin sulle tulee ilmoitus, milloin mulla tulee uusi video. Ei tässä muuta, hyvää joulua kaikille, mutta videoita tulee vielä tässä joulun sisällä. Ei tässä muuta, se on morjens!